Jumalan rauhaa kuulijani. Pysymme vielä Israel-aiheessamme ja aloitamme tänään sanoilla: minä olen kutsuva kansakseni sen, joka ei ollut minun kansani, ja rakkaakseni sen, joka ei ollut minun rakkaani. Roomalaiskirjan 9:25. Ennen taivaaseen nousemistaan Jeesus oli koonnut ympärilleen vähäisen opetuslapsijoukkonsa. Tälle pienelle laumalleen hän antoi suunnattoman suuren tehtävän. Saman tehtävän, jonka Israelin kansa oli laiminlyönyt 1000 vuoden ajan. Hän sanoi, siis Jeesus: minulle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Menkää siis ja tehkää kaikki kansat minun opetuslapsikseni, kastamalla heidät Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen ja opettamalla heitä pitämään kaikki, minkä minä olen käskenyt teidän pitää. Ja katso, minä olen teidän kanssani joka päivä maailman loppuun asti. Matteus 28, jakeet 19 ja 20. Uskossa opetuslapset aloittivat tämän valtavan työn. Pyhä Henki antoi voimaa heidän työhönsä. Seurakunta kasvoi nopeasti. Niittivät hän apostolit mestarinsa oman kylvön satoa. Jeesuksen neuvoa noudattaen he eivät alussa menneet muiden kuin Israelin kadonneiden lampaiden luo. Israelin kansallista etsikkoaikaa oli tuolloin vielä jäljellä hiukkanen. Stefanuksen kivittämiseen tuo aika päättyi. Tämän päivän jälkeen tapahtui tärkeä muutos ensimmäisen seurakunnan elämässä. Tuohon asti sanomaa ristiinnaulitusta ja ylösnousseesta Messiasta oli saarnattu pääasiallisesti vain Jerusalemissa ja sen lähiympäristössä ja voittoisin tuloksin. Mutta myrskypilvet kohosivat taivaalle. Sen menestys, joka evankeliumin julistusta seurasi, sai papit ja hallitusmiehet raivon valtaan. Kokouksissaan he laativat julmia suunnitelmiaan tuon vihatun lahkon tuhoamiseksi. Stefanuksen kivittämisessä vihan padot murtuivat, sen kuohut pyyhkivät yli nuoren seurakunnan. Ensimmäisen kristityn marttyyrin veri oli vuotanut, kuin päihdyttävä viini se sokaisi ja huumasi mielet. Sinä päivänä, sanoo Raamattu, nousi suuri vaino Jerusalemin seurakuntaa vastaan, ja kaikki hajaantoivat ympäri Juudean ja Samarian paikkakuntia, paitsi apostolit. Näin apostolien tekojen 8 ja 1. Itse saatana oli tämän tuhoiskun takana. Tarkoituksena oli tukahduttaa evankeliumin leviäminen ja tuhota sen kannattajat. 3,5 vuotta aikaisemmin kansa johtajiensa yllyttämänä oli Pilatuksen edessä huutanut: päästä meille Barabbas, kapinoitsija ja murhamies. Hänet oli päästetty. Se oli tuhon enne. Nyt hänen henkensä ilmeni niiden sydämissä, jotka olivat häntä anoneet. He olivat valmiit tekemään hänen tekojaan, valmiit murhaamaan ja kapinoimaan Jumalan tahtoa vastaan. Jeesus oli kuitenkin luvannut seuraajilleen: minä olen teidän kanssanne joka päivä. Hän johti ja suojeli hengellistä kansaansa. Kun juutalaiset aikoivat hävittää Jerusalemin nuoren seurakunnan, johti se vain siihen, että evankeliumi levisi entistä laajemmalle alueelle. Kun vaino pakotti seurakunnan hajaantumaan, oli siinä mukana myös Jumalan käsi. Tuo käsi ohjasi kunkin pakenijan omalle suunnalleen. Eivät suinkaan olleet lyötyjä ja masentuneita, vaan täynnä lähetysintoa. He ymmärsivät, että heidän tehtävänään oli täyttää lähetyskäskyä ja viedä elämän leipää nälkäisille. Mihin vain heidän matkansa johtikin, siellä Jeesus toimi heidän välityksellään. Sairaat parantuivat ja uskovien määrä lisääntyi. Raamattu sanookin: ne, jotka näin olivat hajaantuneet, vaelsivat paikasta toiseen ja julistivat evankeliumin sanaa. Apostolien tekojen 8 ja 4.
Juuri tämä aika oli erittäin ratkaiseva Israelin kansalliselle oikeudelle olla edelleen Jumalan kansa. Vaino Kristuksen tunnustajia kohtaan alkoi nopeasti leventämään ja syventämään juopaa, jonka Jeesuksen ristiin naulitseminen oli juutalaisuudessa synnyttänyt. Siinä puheessa, missä vapahtajamme oli antanut vakavan varoituksen synnistä pyhää henkeä vastaan, hän toi esiin myös sen väistämättömän tuhon, mikä tulisi Jumalan kansan osaksi silloin, kun uskonnolliset riidat repisivät sen kahtia. Jokainen valtakunta, sanoi Jeesus, joka riitaantuu itsensä kanssa, joutuu autioksi. Eikä mikään kaupunki tai talo, joka riitaantuu itsensä kanssa, pysy pystyssä. Matteus 12 ja 25. Juudan kansa oli riitaantunut uskonsa perustotuudesta, Messiaasta. Jeesus Marian poika Nasaretista oli ilmoittanut olevansa tuo luvattu. Hänen syntymänsä, elämänsä, kuolemansa ja ylösnousemuksensa todistivat jääväämättömästi hänen väitteensä todenperäisyydestä. Kuitenkin hänen kansansa, papit, hallitusmiehet, kirjan oppineet ja enemmistö kansaa leimasi hänet petturiksi. Heidän mielipiteensä tulee ilmi sanoissa, emmekö ole oikeassa, kun sanomme, että sinä olet samarialainen ja että sinussa on riivaaja. Johannes 8 ja 48. Ja syyn heidän leppymättömään vihaansa Jeesusta kohtaan ilmaisee sanat, hyvän teon tähden emme sinua kivitä, vaan Jumalan pilkan tähden, ja koska sinä, joka olet ihminen, teet itsesi Jumalaksi. Johanneksen 10 ja 33. Johannes kirjoittaa vielä, ja hänestä oli paljon kiistelyä kansassa. Muutamat sanoivat, hän on hyvä, mutta toiset sanoivat, ei ole, vaan hän villitsee kansan. Johannes 7 ja 12. Stefanuksen kivittämisen jälkeen nämä kansanriidat Messiasta saivat julman ja verisen luonteen. Puhkesi suuri vaino näitä Messiaan tunnustajia kohtaan. Valtakunta oli riitaantunut itsensä kanssa ja oli joutuva autioksi. Ilmassa leijuu jo näiden kyynelin lausutteen sanojen uhka. Sinulle tulevat ne päivät, jolloin sinun vihollisesi sinut vallilla saartavat ja kukistavat sinut maan tasalle ja surmaavat lapsesi, jotka sinussa ovat. Eivätkä jätä sinun kiveä kiven päälle sen tähden, etsikö aikaasi tuntenut. Luukas 19 ja 43 ja 44. Hyvä kuulijani, mieti, mitä olet kuullut, ja minkä vielä lisään. Vain Jeesuksen Kristukseksi, eli Messiaksi tunnustaminen, ratkaisee Israelin kansalaisoikeuden. Vain uudesti syntyminen tekee ihmisestä Jumalan kansan jäsenen. Vapahtaja itse on lausunut sanat, jokainen, joka tunnustaa minut ihmisen edessä, minäkin tunnustan isäni edessä, mutta joka kieltää minut ihmisten edessä, sen minäkin kiellän isäni edessä, joka on taivaissa. Matteus 10 ja 32 ja 33. Ja vielä, totisesti minä sanon sinulle, joka ei synny uudesti ylhäältä, se ei voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Johannes 3 ja 3. Nämä ovat ne ehdot Jumalan kansalaisoikeuteen, jotka Jumala on antanut. Israelin kansallinen uskonto ei hyväksy näitä vielä tänä päivänäkään. Jeesuksen päivistä meidän päivimme saakka häntä on pidetty ja pidetään yhä villitsijänä ja Nasaretin lahkon perustajana. Niin todellakin villitsijänä. Tätä nimeä saivat kantaa myöskin hänen seuraansa, jotka veivät pelastuksen sanomaa maailmaan. Kaikkialta, minne heidän sanomansa Kristuksesta saapui, kuultiin juutalaisten vihainen huuto, nuo koko maailman villitsijät ovat tännekin tulleet. Apostolien tekojen 17 ja 6. Pane merkille, miten kiihkeästi papit ja hallitusmiehet olivat syyttäneet Jeesusta kapinoitsijaksi.
Jumalan kansan hajoittajaksi ja vääräksi messiaaksi. Siitäkin huolimatta, että Jeesuksen elämä ja opetus todisti täysin päinvastaista. Kun Jeesus ilmaisi jumalallisen valtakirjansa herättämällä Lasaruksen kuolleista, kokoontui neuvosto kiireesti ylipapin johdolla päättämään, mitä me teemme, sillä tuo mies tekee paljon tunnustekoja. Jos annamme hänen näin olla, niin kaikki uskovat häneen. Ja roomalaiset tulevat ja ottavat meiltä sekä maan että kansan. Johanneksen evankeliumi 11 ja 47-48. Tässä kokoon kutsutussa neuvostossa esiintyi paljon hajaannusta. Pyhän hengen ja Jeesuksen tekojen vaikuttaessa monet eivät voineet karkoittaa mielestään vakaumusta, että he taistelivat Jumalaa vastaan. Silloin nousi ylimmäinen pappi Kaifas. Hän oli pöyhkeä, käskevä ja suvaitsematon mies. Vihaisena hän lausui väittelevälle neuvostolle, te ette tiedä mitään, ettekä ajattele, että teille on parempi, että yksi ihminen kuolee kansan edestä, kuin että koko kansa hukkuu. Kaifas vihjaili siihen, että tämän ihmettyön jälkeen Jeesuksen seuraajat luultavasti nousisivat kapinaan, jolloin roomalaiset sulkisivat heidän temppelinsä ja tuhoaisivat koko kansan. Minkä arvoisena te pidätte tämän isiemme uskosta pois poikenneen galilealaisen? Onko hänen henkensä arvokkaampi kuin kansallinen olemassaolomme? Eikö teille itsellenne ole parempi, että tämä mies kuolee koko kansan edestä? Ystäväni, lausuessaan nämä sanat Kaifas ei tiennyt, että hän tahtomattaan toimi jumalallisen totuuden tulkkina ja profeettana. Johannes sanookin evankeliumissaan, mutta sitä hän ei sanonut itsestään, vaan koska hän sinä vuonna oli ylimmäinen pappi, hän ennusti, että Jeesus oli kuoleva kansan edestä. Ja nyt, hyvät kuulijani, huomioikaapa Johanneksen jatkossa olevat sanat. Eikä ainoastaan tämän kansan edestä, vaan myös kootakseen yhdeksi hajallaan olevat Jumalan lapset. Johannes 11, jakeet 51 ja 52. Kristus ei kuollut vain Israelin kansan edestä, vaan koko maailman edestä. Hän ei tullut tekemään jotakin määrättyä kansaa omaisuuskansakseen, vaan kokoamaan yhdeksi kansaksi kaikkien kansojen Jumalan lapset. Tämä suuremmoinen totuus on selvästi tuotuna esiin jo vanhan liiton kirjoituksissa kaikkialla. Jo uskon isälle Abrahamille annettiin lupaus, minä teen sinusta kansojen paljouden isän. 1. Mooseksen kirjan 17 ja 5. Ja hänen siemeneensä, joka tarkoittaa Kristusta viitaten, hänelle sanottiin, sinun siemenessäsi tulevat siunatuiksi kaikki kansakunnat maan päällä. 1. Mooseksen kirjan 22 ja 18. Apostoli Paavali sanoo vielä, eivät kaikki ne, jotka ovat Israelista, ole silti Israel. Se on, eivät ne, jotka lihan puolesta ovat lapsia, ole Jumalan lapsia, vaan lupauksen lapset, ne luetaan siemeneksi. Roomalaiskirjan 9. luku, jakeet 6-8. Hyvä kuulijani, huomasitko? Paavali sanoo, eivät kaikki ne, jotka ovat Israelista, ole silti Israel. On olemassa Israel, mutta joka kuitenkaan ei ole lihan mukaan syntynyt Israel. Uuden liiton Israel on hengellinen Israel. Siihen ei synnytä kansallisen rodun perusteella eikä siihen kuulumisen merkiksi kelpaa enää lihaan tehty ympärileikkaus. Myös vanhat lupausten liitot ovat rauenneet, koska lihallinen Israel ei noudattanut liiton ehtoja. Kysymys oikeasta juutalaisesta saa täysin selvän vastauksen Paavalin sanoissa,
ei se ole juutalainen, joka vain ulkonaisesti on juutalainen, eikä ympärileikkaus se, jonka ulkonaisesti lihassa tapahtuu, vaan se on juutalainen, joka sisäisesti on juutalainen. Ja oikea ympärileikkaus on sydämen ympärileikkaus hengessä, ei kirjaimessa, ja hän saa kiitoksen ei ihmisiltä, vaan Jumalalta. Roomalaiskirjeen 2 jakeet 28-29. Jotkut saattaa väittää, että tässä puhutaan selvästi vain juutalaisista ja heidän asennoitumisestaan uskontoonsa. Ei siinä puhuta mitään muihin kansoihin kuuluvista. No niin, tämä väite kumoutuu kyllä heti, jos vaivautuu lukemaan koko luvun. Mutta me emme sitä nyt tee, vaan katsomme, miten Paavali soveltaa sitä pakanakäännynnäisiin. Galattalaisille hän kirjoittaa. Sillä te olette kaikki uskon kautta Jumalan lapsia Kristuksessa Jeesuksessa, sillä kaikki te, jotka olette Kristukseen kastetut, olette Kristuksen päällenne pukeneet. Ei tässä ole juutalaista eikä kreikkalaista, ei orjaa eikä vapaata, ei ole miestä eikä naista, sillä kaikki te olette yhtä Kristuksessa Jeesuksessa. Mutta jos te olette Kristuksen omat, niin te siis olette Abrahamin siementä, perillisiä lupauksen mukaan. Galattalaiskirjeen 3 jakeet 26-29. Huomasitko, mitä Paavali puhui pakanoille, jotka olivat uskossa vastaanottaneet Kristuksen? Hän sanoi, että he ovat Abrahamin siementä, israelilaisia, oikeita juutalaisia, koska he olivat Kristuksen omat. Ei vaan Paavali, vaan myöskin Pietari todistaa valituille muukalaisille, eli pakanakäännynnäisille, että te olette valittu suku, kuninkaallinen papisto, pyhä heimo, omaisuuskansa. Te, jotka ennen ette olleet kansa, mutta nyt olette Jumalan kansa. Jotka ennen ette olleet armahdetut, mutta nyt olette armahdetut. 1. Pietarin kirjeen 2, jakeet 9 ja 10. Stefanuksen kivittäminen oli lähtömerkki evankeliumin viemiseksi yli Juudan rajojen. Tätä merkkiä oli seuraamassa ja myös antamassa eräs henkilö, jonka nimi tulisi painetuksi lähtemättömäksi ihmiskunnan pelastuksen historiaan. Hänen elämästään tulisi kirkkaana loistamaan Jumalan armon muuttava voima. Hän olisi todistaja siitä, mitä Kristus voi tehdä jokaisessa ja jokaisen kautta, joka täysin hänelle antautuu. Saulus oli hänen nimensä. Hän oli Rooman kansalainen, mutta kuitenkin aito israelilainen, Benjamin sukukuntaa. Uskossaan hän oli kiihkomielinen fariseus ja innossaan seurakunnan vainoaja. Jumalan vaatimuksiin nähden hän piti itseään vanhurskaana. Näin hän kuvailee itsestään Filippiläiskirjeen 3. luvussa jakeesta 4-6. Tämä Saulus oli todistamassa Stefanuksen kivittämistä. Hänellä oli ollut aitiopaikka, sillä hän vartioitsi kivittäjäin vaatteita. Hän hyväksyi Stefanuksen surmaamisen, sanoo apostolien tekojen 8. luku ja 1. Sauluksen mieleen oli syöpynyt tuo yleinen vakaumus ja näkemys, että Israelin pyhien virkojen hoitajien täytyi aina olla oikeassa. Näin ollen Stefanuksen täytyi olla Jumalan pilkkaaja ja Jeesuksen, jota hän saarnasi, petkuttaja. Tämän vakaumuksen tähden hän luuli tekemänsä uhripalveluksen Jumalalle ryhtyessään julmasti raatelemaan kristillistä seurakuntaa. Hän alkoi julman ja verisen työnsä. Raamattu sanoo, Saulus puuskui, uhkaa ja murhaa Herran opetun lapsia vastaan. Apostolien tekojen 9 ja 1. Mutta suunnatessaan vainomatkansa myös Damaskon seurakuntaa vastaan, Saulus joutuikin kasvokkain Kristuksen kanssa.
Herra pysähdytti hänet matkalla. Saattoi hänet polttavaan synnin tuntoon, mutta lupasi anteeksiannon. Eikä vain anteeksiannon, vaan teki tästä vainoajastaan miehen, jonka oli määrä olla valittu ase hänen kädessään. Sauluksesta, entisestä vainoajasta, tuli Kristuksen työtoveri. Jumala nimesi hänet kunniakkaaseen tehtävään ja antoi hänelle kunniakkaan arvonimen. Hänestä tuli Paavali, pakanain apostoli. Hänestä tuli Jumalan voimallinen ase evankeliumin julistamisessa niille, jotka eivät vielä olleet Jumalan kansaa. Paavali piti tätä virkansa hyvin kunniakkaana, kuten hän sanoo roomalaiskirjeen 11 ja 13. Teille, pakanoille minä sanon, koska olen pakanain apostoli, pidän minä virkaani kunniassa. Juuri tälle palvelijalleen Pyhä Henki erikoisen selvästi ilmaisi ja opetti, mikä olisi uuden liiton aikana se kansa, joka kantaisi nimeä Jumalan Israel. Ensi kerralla, jos herrat suo, katsomme tätä aihetta Paavalin selittämänä ja ottakaamme lähtökohtaksi silloin hänen sanansa. Ei kaiketi Jumala ole hyljännyt kansansa, pois se. Taivaallinen rauha jääköön sydämeenne Jeesuksen nimessä. Amen.